No pitäisikö meidän saada toi? Mörkö tuoltasi. Tai mikä oli onko? Nalkki. Taas saada niinku, kun se hakee sen. Tarvitsi saada se, okei, se tarvitsi saada juostettua tonne. Ja näinkö se sitten tapahtuu? Tällä ei vai? Niin, saatiin vesisade. Sen jälkeen. Ei kun niin sit pitää se roikkoa siinä kettingissä, mikä se putki oli. Niin olikin juu, että se sadevesi menee siitä. Joo. Ja sit toi puu. Tai toi tulee tuolta. Kyllä. Näin. Kun meidän täytyy oikeastaan itse... Okei, meidän täytyy siirtää toi lahopuu vähän keskemmin, että päästään siihen hyppäämään. Joo, joo, joo. Eli suurin piirtein... Sä me päästään nyt itse tosta sen. Tosta pitäis päästä. Joo, joo, joo. Näin. Kun se on tarpeeksi ylhäällä, sit pitäis keritä juosta siitä. Hui, hui, hui. Jes, päästi. Hyvä. Sitten jatketaan matkaa. Minkään sit päädytä. Mitäs täällä on? Blump! Se siitä. Okei. Okay. Tänne. Sitten. Alaspäin. Wii! Saako antaa liikutettua? Saa. Onneksi on sen verran matala, että pystyy liikuttamaan tätä. Kuinkohan pitkään? Tänne vaan. Perässä tohon. Ei! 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 No! Väärä valinta. Säkkää hypätä ton laatikon päälle. Jättää se tuohon keskelle. Se on varmaan merkki siitä. Ohjattaessa. Näin. Kastas se, kun stoppa. Jaha, jaha. Väärä valinta. Ootas nyt. Mitäs tuo taas tehdä? Viedäs toi nyt tonne. Eli rappusta oli vasemmalla. Okei. Okay. Tarvitsko metisi? Laittaa sen tohon. Sä keritä ite juoksemaan tosta rappusta. Joo. Sä keritä tohon. No.
Ei! Mikähän tota niin tää juju tässä nyt no? Koska se laatikko enää mä päästä tosta kohti. Vaan. Käydä kattomata täällä. Okei. Niin näin. Joo. Sitä sai siis liikutettua tuota tosta no. Tässä mahdollisimman keskelle. Ei paranne kuin paljon antaa tuota tilaa tohon. Tuossa on aika hyvä. Toivottavasti se ei ole kiinni. Sit kokeillaan. Kiire. Siihen niin sitten. Mennään vaan. Jees, nyt tää pitäis onnistua. Sit se veden pitäis topata tuohon johonkin. No niin. Mikä seuraava laatikko? Ei, liian myös. Kerkii. Älä nyt siihen jää! Ei sä jäit siihen! Kerran vielä. Se oli aika paha. Toho. Käydään ensin avaamassa toi. Portti tosta taittaa. Luukkua. Sen verran hyvä. No ja sit äkkiä kipastaa ylös. Sit odotetaan, että se tulee sieltä. Toho. Come on. Sit äkkiä toinen laatikko tuolta saada. Toivottavasti tää menee nyt suoraan. Eikö siellä ylhäällä oo mitään? Jes. Ei, ja liian myöhä. Näin. Pitäisikö noi avata? Toi täytyy avata. Okei. Toi varmaan murentuu ton. Ei. Ja me aloitin taas ihan liian myöhässä. Juu. Ei hemmet. Ei näin. Eli pitää tulla sinne vieressä. Suljetaan. Avataan toi. Kiire. Sitten tarvitset osaa olla. Tää menee kyllä jännittäväksi. Okei. Pikkasen nyt jänskättä. Päästiin siitä. Seuraava eteenpäin.
Ylös. Ei ku toi vipu tuolta. Eli olisiko siinä kerralla se pitänyt äkkiä saada se sieltä? Voi. Eli pitää olla vähän nopeampi. Mene, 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 mene! Ei, mitä sä sinne hyppäsit? Ei! Aikamoista jankkaamista. No. Ei itse asiassa haittaa. Mene, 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 mene. Keritään tosta, noin. Sit tohon. Miks et sä tehny mitään? Ei, ja uudestaan. Oikeastaan meillä ei näytä olevan mikään kiirekä tossa. Ja kun on vähän myöhässä hyppääminen, niin sit se menee tämmöseksi. Come on. Ei muuta kuin kerran vielä. Vai mitäs tuon sulkee? Sit on sulkee. Miten tässä sinne antaa lisää vettä? Okei. Okay. Se on suljettu. Noni. Joo, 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 joo. Näin se homma toimii. Ja se piti sulkea kans samalla. Jees, box. Pää. Ja, joo, ja sit se osuu taas sinne päähän. No mitä sä nymmeet? Ei kerinnyt mitään tekemään. Kun se luikahti jo sieltä. Kivat. Miksi et sä ottanut kiis siitä? Ota kiinni nyt! Ei, ei millään. Mitenhän tästä nyt pitäis päästä eteenpäin? Tarvis päästä laatikon toiselle puolelle. Näin vai? Eli sit kun toi heiluu aina toiseen suuntaan. Tänne mennä. No niin.
Ei! Mä olin just sen päässä. Juu, ja taas uudestaan. Odotetaas nyt sitten. Eli näin. Tohon. Sitten annetaan tulla sen tuolta. Okei. Okay. Sitten se juoksuttaa meidät tänne. Ja sitten toiseen suuntaan. Noin. Juosta alas.